vastatuulta oli silloin 1,9 metriä sekunnissa. Ja ensimmäisellä matkaan. Huono lähtö. Huono lähtö, mutta Johanna tulee siitä kuitenkin keskeltä. Nousee tällä hetkellä kärjessä. Vahvaa askelusta. Kyllä, se on siinä. Voitto tulee. Komea juoksu ja aika 11.46. Joo, kyllä tässä tehtiin pienimuotoista yleisurheiluhistoriaa jälleen. Nimittäin siitä on aikaa, kun viimeksi yleisurheilu on Universiadessa voittanut ja taustajoukot ovat mahtavasti mukana ja siinä reaktioajat ja 0,167 kertoo ihan selkeätä totuutta. Tuossa kolmisen sadasosaa häviää kiinalaiselle reaktioajassa ja se näkyy tässä. Jalat ovat väsyneet, nyt lähtee rullaus ja Johanna hallitsee kyllä tuo juoksun loppuosan äärittämään hyvin ja pitää hyvällä pitkällä Renolla askeleella